Hei, tulee uusi. Uusi. Tulta. Mitä on tuossa maaliin tullut? Älä käy. Jaa, no on mun pää. Päähän pää. Pää. Kuka? Aika hankala. Tämä pystyy nyt toimii. Ei hyvä. Tuonne pottipuska. Minä en ampunut. Tulee.
Hei, paukku on putkeita. Se oli kyllä lappio. Hei, paukku on putkeita. Hei, tulee lisää vielä. Tuolta tulee. Nyt on hyvä meille. Kysy ensimmäinen teeri. Ottapa vähän marjaa. Se oli komia osuma. Se oli helppo, kun se tuli kopiin. Noista mä tykkään. Tää on viherpää, jos viherpää älä lyhyesti haluaa. Miehet tampuu kiintiötä eteen yhdellä reissulla. No oli ihan siellä varmaan 20 metriä ja täys. Kolme teeltä tai neljä teeltä. Vai paljon vai miten? En tiedä, kolme teeltä ja me. Niin minunkin mielestä, mutta oliko Korhun puolella, onko siellä sitten jotenkin joku?